Hyvää huomenta, hyvät katselijat. Tämä on... Anteeksi paljon. Hyvää päivää, hyvät katselijat. Tämä on A-studio. Pussi. Pois siis. Niin, tämä on siis A-studio. Ja illan ensimmäisenä aiheena on... Vuoden hammaslääkärin valinta. Ja jokainenhan tietää, että tittelin tällä kertaa sai hammaslääketieteen lisensiaatti Paavo Jönkkö. Olemme tehneet reportaasin Paavo Jönköstä. Siinä näkyy, miten hän työskentelee ja hän ilmaisee siinä mietteitään ja ajatuksiaan. Annamme nytten reporterillemme. Tässä tämä henkilö on Suomen etevimpiä hammaslääkäreitä. Jotenka maanlaajuinen raatio on valinnut hänet maamme parhaaksi tohtoriksi. Paavo Jönkkö, no mitä haluaisitte sanoa tästä nimityksestänne? Taustalla työskentelevä henkilö on maamme parhaita hammaslääkäreitä, joten maamme raatio on valinnut hänet vuoden hammaslääkäriksi. Paavo Jönkkö! Mitäs te voitte sanoa tästä valinnastanne? Ja mistä? Tästä lääkärivalinnasta, hammaslääkärivalinnasta. No, se on ihan niin kuin hyvä asia, että... niin, no, turpa kiinni sinne. Niin, niin no, minähän olin osannut olettaakin tämän laajuista tapahtumaa. Laajuista, no, turpa kiinni nyt sinne. Niin, no... En ole yhtään yllättynyt, täytyy suoraan mainita. Ai! Onko sattuu? Ai sattuu. Ai. No, sillä lailla. No joo, kyllä minä tosiaan semmoista osasin vähän odottaakin ja ei yllätystä. Joo, kuulkaa, mikäs toi herra Virtanen? Kuulkaa, teillä ei ole nyt yhtään tätä reikää. No, se on hyvä. Kyllä. Mutta ajatelkaa meitäkin hammaslääkäreitä, minuakin. Minä syö vaan vettä ja löytää. Joten eiköhän meilläkin ole elettävä, että jospa tehemme herra Virtaselle pari reikää. Ei! Joo, kyllä me ei tee. Kyllä me ei tee. Noin. Mitä mieltä potilas on tästä hammaslääkäristä? Ahua. Mitä mieltä? Ahua. Potilas. Minun on salattava potilaan henkilötiedot. Minä en ikävä kyllä voi, eikä potilaskaan antaa tästä enempää lausuntoja, että pyydän teitä nyt poistumaan täältä hammaslääkäristä. Ahoa. No jospa me palaisimme takaisin studioon. Siis täällä on lähetys päällä. Joo. Mm-hmm.
Ilmeisesti siis mun pitäisi tässä jotain puhua, eli siis seuraava aihe näköjään. Ja sehän koskee armeijan uutta salaista akuankkaryhmää. Ennen hän on ollut muun muassa poliisin salainen karhukoplaryhmä, mutta se on saanut sitten kilpailijakseen armeijan uuden salaisen akuankkaryhmän. Ja reportaasissamme näemme sen harjoittelemassa salaisessa bunkkerissaan. Olen nyt tämän salaisen bunkkerin edustalla. Tuolla bunkkerin sisällä valmentautuu armeijan akuankka-erikoisryhmä. Pitemmittä puheitta menkäämme seuraamaan tämän ryhmän toimintaa tuonne sisälle. Eversti Paskalampi, voitteko tulla tänne? Juuri, te. Niin. Jos voisitte hiukan kertoa nyt katsojille, minkälaista toimintaa te harjoitatte täällä. Me ammumme. No, hiukan tarkemmin. Tauluihin. No, mutta mitä muuta te teette kuin ammutte? Marssitaan. No, ettekö te mitään muuta te kuin marssitte ja ammutte ja tauluihin siis ammutte? Jättäisin yksityiselämääni kommentoimatta. No ei teidän yksityiselämäänne, mutta tätä teidän akuankkeryhmään. Ai jaha, juu. Niin, saanko esitellä käsiase-eksperttimme? Kyllä. Niin siis, minähän olen kouluttanut tästä nuorukaisista miehiä, kuten huomitte. Tulivat meidän koulutukseen noin 5 vuotta sitten ja kuten näette, heistä on tullut todellisia tappajia. Ehkä vaan annammekin pieniä ampumaan näytöksiä tässä. No se kyllä sopisi tässä näin. Seuraamme nyt tätä akuankkaryhmän ammuntaa tässä hiukan. Vähän aikaa. Ja valmis. Vastaanko valmis? Joo. Hyvä. No mikäs operaatio tässä nyt on meneillään? Kutsumme operaatiota jumissa. Elikkä mitä se pitää sisällään? Se pitää sisällään hylsyn. Hylsyn? Kyllä. Kyllä. Katsojat varmaan haluaisivat tietää tämän erikoisryhmän suojavarustuksista. Jotenka kysykäämme heiltä sitä. Aseekspertti. Aseekspertti. Luutnantti. Voitteko tulla tänne? Katsojille voitte ehkä hiukan kertoa teidän suojavarustuksista. Juuna, totta kai. Meidän siis suojavarustuksi vai? Niin no, tuota voisi sotilaita mennä. No tässähän kuten näette on hyvä armeijan kanga, koittakanga. Hyvä ja siis kyllä näette. Siis onhan meidän siis nykyaikaistakin suojaa, jos tarkoitan siis panssariliivejä esimerkiksi. Voisin tässä mainita kotimaiset panssariliivit.
No yleensä jotain semmoista teetä. Kyllä, ne on siis kotimaiset panssarivyöt, ne on erittäin huippukehitetyt. Voisitko näyttää niitä? Sotilas hakekarvassa panssarivyöt. Mars. Ne ovat vähän sellaisia hutiloita vielä. No niin, tässä se onkin. No mutta eiks nämä ole pahavia? Kyllä, totta kai ne ovat pahavia. Hyvä huomio. No niin, nyt katsokaa sitten, kun meillä on pienet määrärahat meillä yleensä armeijalla puolustusvoimilla, niin olemme nyt kehittäneet erikoisjoukkoille tämmöisen erikoispanssariliivin, tämmöisestä teräspahvista nimeltään. Tänne on sekoitettu terästä sisään ja valehtu tämä pahvi. Ja tämä on erittäin tehokas. Tämä pysäyttää jopa singon ja 4-4 magnumin ja 3-5 magnumin, niin kuin tämä milloin tässä on, tämä sysättää. Vaikka sitä ei usko, siinä päätö vain katsoa. Onko se ihan varma, että se... Se on tuhansia ja tuhansia ja taas tuhansia kertoja. Siis valtion testilaitoksella testattu, että on todellakin pysäyttäjillä kaikki nämä vuorit. Ja jos nyt toimittaja voisi vaikka kokeillakin tässä. Olisiko tuo nyt ihan viisasta, mistä hän ottaa päälle? No kyllä varmasti. Ehkä me puhemme toimittajia tässä. Nyt panssariliiveissä saatte toimittaa sitten saa omaa tuntumaan siihen panssariliiveihin. No joo, nyt koitetaan. Joo, selvä. No niin, mikä siinä? No niin. Tässä nyt koi ammutamme tämän kotimaisen panssariliiveen. Eikä me kohtaa. Näin toimittaja on täällä tämä tuomalainen nykyaikainen panssariliivi. Pysäyttää vaikka sinne, kun mitään sanoa. Ja vietä myös toimittaja tuonne taululle nyt. Se on pieni tämmönen läpäysaan. Se ei paljoa tunnu. No niin. Se ei paljoa tunnu. Ei kuten sanottu, että olemme kehittäneet tämän valtion tutkimuslaitoksen kautta tämän kutsumaisen panssariliivin. Ja se on ehämmästyttävän tehokas. Me käyttää jalkamallis kotimaiset joukkomme. Ja lähtee taas pois nyt sieltä ampumaan linjalta. Hyvä toimittaja. Onko toimittaja nyt hyvittää? Mihin asento? Asento. Hyvä. Niin, nyt suoritetaan ammuita. Kaikenlainen. Kuten näette, tämä on 3-5 vannun. Ja tämä on testattu niin monta kertaa, että tämä alkaa olla jo vanhan kertausta meikäläisen näin. No niin, onko toimittaja valmis? No niin, ja tahtaa nyt oikein tarkasti toimittaa. No, sillä lailla se sitten oli. No, kyllä se monta kertaa on testattu, mutta no, mitä myös näistä. Testi on testiä. Joo, no, menkääpä sakemaan toimittajan pojasta. Tämä ei saa sitten tulla televisioon. Tämä on sen sukampua. No ryhtiistä, perkele. Hän käy siinä mukaan kuin ennen. Se oli mun ystävä. Se oli kaveri. Sulle se oli vaan tavallinen duunari. Mulle se oli kaveri. Hyvät katsojat, olemme juuri menettäneet rakkaan toimittajamme. Hän kuoli tapaturmaisen. Hiljennymme hetkeksi. Oho. Kiitos. Kiitän tästä hiljaisuuden hetkestä, jonka soitte minulle. Ja sitten illan kolmanteen aiheeseen. Ja aiheena on ydinsäteily. Meillä on suora lähetys Hämeenlinnasta, jossa reporterimme haastattelee Hämeenlinnan säteilykeskuksen johtajaa. Thank you.
Ja jakas tää lähetys. Ja no täällä A-studion suora lähetys. Olen nyt täällä Hämeenlinnan kaupungissa täällä Pyllymäellä. Pyllymäki, uskoi jo. Niin, Myllymäki. Ja joka tavalla. Täällä taustalla tämä näin kylä on Hämeenlinnan kaupunki. Joka nyt koko Suomihan on kohuttanut tämä Tšernobylin ydinvoimalan onnettomuus ja sen aiheuttama säteilyarvo täällä Suomessa. Siitä hyvänä esimerkkinä on tämä Hämeenlinnan päävalittaja, tämä Hämeenlinnan kaupungin uutiset, joka on etusivullaan käsitellyt tätä asiaa, siis Hämeenlinnassa maan korkeimmat säteilyarvot. Mutta jos ei nyt lehtiä uskota ja paskanpuhujia, niin minulla on tässä kunnon paskanpuhuja, Hämeenlinnan säteilyturvakeskuksen johtaja, Ilpo Suosmaa. Hän vastaa varmasti moniin mielenkiintoisiin kysymyksiin. Ilpo Suosmaa, aiheutuuko tästä nyt jotain vaaraa Hämeenlinnan asukkaille? Ilpo, siinä. Ilpo, A-studiosta. Päivä. Niin, Hämeenlinnan se varmaan ja muutenkin kansalaisia kiinnostaisi tietää, että onko tästä nyt vaaraa tästä korkeasta säteilyarvoista tää Hämeenlinnassa? Ensinnäkin täällä ei ole mitään korkeita säteilyarvoja, niin, vaan niin. Nämä lehdet niin. Ovat niin vääristelleet asioita, että saattaa olla, että jotkin asukkaat ovat täällä ehkä hieman paniikin vallassa, mutta mitään syytä huoleen ei ole. Aivan. Siis ei, entä, siis ei vaara, tämä ei aiheuta vaaraa hämeenlinnalaisia. Ei minkään näköistä. Aivan. No se on oikein hieno. Lehdet ovat todellakin suurennelleet ehkä näitä asioita. No, vaatiiko tämä sitten hämeenlinnalaisilta jotain erityistoimen, suojaustoimenpiteitä? No ehdottomasti ei. Sillä nythän tämä taustasäteily on niin voimakas, niin. Että ihminen on jo elimistöltään tottunut siihen, eli mitään syytä ei ole. Esimerkkinä voisin mainita tämän kukkasen, jonka poimin tästä lähistöltä Myllymäen kalliolta. Kuten näkyy, tämä on aivan ehta hyvä kukkana, jonka säteilyarvot eivät ole mitenkään vaikuttaneet. Ja ensimmäisenä, jo ehkä 80 milliröntgenin säteily vaikuttaa. Ei puhuta paskaa sen enempää. No. Te lupasitte tuoda tänne säteilymittari, että voisimme nyt tämänhetkisen säteilyarvon. Onko aivan, se on tuossa lähistöllä. Ja niin näyttääkin. TV-katsoja on varmaan kiinnostanut mittari. Tämä on hieman sekavan näköinen laite, mutta no. Eiköhän tämä tästä. No niin. No. Tähän kuuluu kaksi osioa. Niin, tämä itse mittari ja tämä kerääjä. Niin, no se minäkin tiesin. No niin. No niin. Mikä nyt on sitten tämä vaarallinen alue tässä, huolettava säteilymäärä, syöpäriskiä voi? No syöpäriski alkaa tuosta 0,1. Niin. Mutta kuolettava on tuossa 100 ja 125 röntgen säteilyn välissä. No paljonko Hämeenlinnassa nyt on ollut? No se on semmoista 1 ja 2 välissä. Selvä. Se on aivan pikkasen liikaa. No voimmeko me nyt katsoa sitten? No koitetaan, minä pistän vähän tuon vastatuun. Hetkonen. Nyt on jotakin vikaa tässä. Mut sehän mittari on ihan suolla jo 250. Eikä. Tämä mittari on siis hieman tämä on varmasti epäkunnossa, nämä japanilaiset tuotteet ovat tällaisia. Jaa, no niin, no se. Siis tämä on epäkunnossa tämä mittari. Jaa, niin, jaa. Ja niin, no sitten varmasti kansalaisia Hämeenlinnassa kiinnostaa sekin asia, että mitenkä sitten tämä säteily on vaikuttanut eläimiin, lehmiin, siis maidon kannalta? No, jos sanotaan suoraan, niin ei mitenkään. Ei mitenkään. Ei mitään, siis maitoa voi juoda rauhassa vai? Aivan, sillä Suomessahan on tämä lehmät, eli karja, on ollut sisätiloissa, kun tämä Tšernobylin onnettomuus tapahtui. Kiitoksia. Eli minkäännäköistä
haittaa tästä ei ole. Niin. Suomessa jodiarvot maidossa ovat tällä hetkellä maailman alhaisimmat. Jaja, selvä. Eli maitoa voi juoda keskimäärin 5-6 litraa päivässä niin, ennen kuin alkaa tukka lähteä ja tuon tuommoista. Aivan, selvä homma. No voisin oikeastaan näyttää teille, että todellakaan mitään vaaraa maidosta ei ole. No millä sitä voisi käydä? No minulla on tuossa maito, purkki ja lasi, että voisin näyttää teille. Käynkö hakemassa sen? Joo, käykö. Ai, jaa, juu, se on siellä. Todellakin säteilykeskuksen johtaja näyttää tässä nyt omakohtaisesti. Tämä on tämmöistä valtiopropagandaa. Yritetään... Tämä on suomalainen sinivalkoinen maitotölkki niin, Hämeen läänin osuusmeijeristä. Niin. Nyt näytän teille hieman, että mikä näistä vaaraa. Minä voin kaataa. Saan kai sitten stop. No, stop. Tämmönenkin määrä riittäisi jo ehkä Keski-Euroopassa tappamaan ihmiset. Niin. Mutta Suomessa on jodiarvot niin alhaalla, että voisin juoda 60-kertaisen määrän tätä maitoa. Kuten näette, tämä on... Ei tässä mitään ihmeellistä ole. Loistava maku. Minä nyt en maidon ystävä olekaan. No niin. On valkoista, raikasta, suomalaista maitoa. No niin. Maidossakin on eroa kuten viinessä. Skål! Voi! No juu. Ja eikä se tältä erää riittääkin tältä Hämeenlinnasta tältä Pyllymäeltä, että eikä palaamme takaisin sinne studioon. Ja hyvät katsojat, siinä olivatkin aiheemme tällä kertaa. Tapaamisiin ensi viikolla jälleen. Mitä ihmettä täällä nyt rupeaa tapahtumaan? Mitä? Ei helvetti. Vittu, täällähän sortuu katto. Ei!